No nyt kun ollaan saatu tää pää auki, niin jatketaan. Niin. Nämä teemat on tuossa otsikossa, että mistä mä haluan puhua. Ja mun äiti halusi musta aina ballerian. Tiedättekö se? Se on semmonen pallero, mikä pyörii semmoista balleriana. Balleriinan halusi musta lukion käyneen eläinlääkärin. Se oli mulle äitille niinku tosi tärkeä asia. Mutta ikäväkseen se sai niinku tyttären, joka oli kiinnostunut autoista ja poikien kanssa mettässä kurassa juoksemisesta ja räjäyttelystä. Ja se ei oikein mennyt niinku Strömsössä. Se äiti olisi halunnut musta semmoisen menestyvän uranaisen, joka ei missään nimessä sekaannu miehiin, vaan tekee niinku uraa ja tanssii palettia. Ja siis älkää pitäkö mun äitiä natsina, koska mun äitini oli niinku sen ajan henki. Et koska sen ajan henki, kun mun äiti on ollut nuori, niin mun äiti on ollut niinku ensimmäisten joukossa, jotka on vapautunut sieltä nyrkin ja hellan välistä opiskelemaan ja niinku tekemään omaa elämäänsä. Niin sen takia mun äidin ajatus siitä, että mitä minä ja mun siskoni tullaan tekemään, niin on ihan ilmiselvä. Että se myi meille semmoista ajatusta, että ei mitään perheen perustamista, ura, tanssi. Ja koska ei, totta kai mä ymmärrän, äidillä ei ollut koskaan semmoista mahdollisuutta. Koska äiti on elänyt niin kuin sota-ajan jälkeisen pula-ajan lapsena, jolloin hän on ollut tehtaan naisen tytär, joka on tehnyt kaikennäköistä hanttihommaa sen lisäksi, että hän on vahtinut sisaruksia kotona ja saanut sen jälkeen niin kuin sekä pataan omalta isäpuoleltansa ja sitten omalta puolisoltansa, ja että tietää, mikä on naisen asema. Niin silloin se oli ihan ok siihen aikaan, niin kuin mun äiti on elänyt. Että totta kai, jos se saa tyttäriä, niin se toivoo meille jotain muuta kuin perhe-elämää. Ja sen takia niin kun mä oon ihan siis liekeissä näistä vaaleista, tai siis mä oon ollut liekeissä monista vaaleista ja toivonut, niin kun, että jonkinnäköinen muutos tapahtuisi, mitä ei vissiin ole tulossa. Mutta mä toivon, että niin kun, jos joku nuori niin kun mua nuorempi ihminen katsoo tätä videoa ja ajattelee, että tämä on semmoista mitään sanomatonta diipadaapaa, että ne oikeasti perehtyisi ja ajattelisi asioita. Koska poliittisilla ratkaisuilla meidän menneidenkin sukupolvien niin kuin nykyisyys on määritelty. Että jos te luulette, että sillä ei ole mitään vaikutusta, niin sillä on kaikki vaikutus. Että siihen aikaan, kun mun äitini on ollut tämmöistä sukupolvea, ensimmäisiä naisia, jotka on saanut mennä kouluun, ensimmäisiä naisia, jotka on saanut äänioikeuden, ensimmäisiä naisia, jotka on voinut mennä kodin ulkopuolelle töihin, niin silloin on ruvettu niin kun ajaan tämmöistä poliittista agendaa, että me halutaan teiltä molemmilta, isältä ja äidiltä, verot. Että te molemmat menette töihin ja lapset menee laitoksen hoivaan. Niin se on tapahtunut niin kuin meidän sukupolven aikana. Ja oliko se viisasta? No ei. Tai siis itse ainakin niin kuin tosi kovasti kärsin siitä, että äiti rakensi uraa kyllä. Teki 3 duunia ja oli opiskellut, isä oli opiskellut ja bla bla. Mutta kotona ei ollut ketään. Ja me oltiin päiväkodissa. Mä kärsin siitä, että mä en koskaan sopeutunut päiväkotiin. Ja mun mielestä se oli, mä kärsin jatkuvaa, mä kärsin jatkuvasti siitä, että mut on hylätty. Ja mä en ollut missään. Että mä menin sylistä syliin, mutta mulla ei ollut vanhempia. Niin mä oon sitä sukupolvea. Ja se on ihan poliittinen ratkaisu, joka muistaakseni Väyrynen ja Esko Aho. Ei, en tiedä, mutta en muista, mutta se oli heidän aikaansaannosta, että piti saada molemmilta, sekä naiselta että mieheltä, ne verotulot. Ja sitten niin kuin hassuinta on se, että sitten kun se saatiin, että nainen ja mies lähti töihin, molemmat, mitä feministit on ajanut, niin kuin
älkää antako mun alkaa niinku feministeistä, koska niinku ne mun mielestä pilas koko, tai siis pilas, mutta niinku koko systeemin, koska sitten niinku menee tunteisiin, ota. Niin, olin sanomassa, että sitten kukaan ei ollut kotona ja molemmilta haluttiin verorahat. Ja nyt niin kun itse lapsiperheen äitinä eläneenä niin tiedän, että sekään ei enää riitä. Että jos te olette molemmat töissä, niin ennen se, mikä elätettiin niin kun sen pelkästään sen perheen isän palkalla, niin nyt ei riitä kahdenkaan, ei sen äidin eikä isän työläispalkka siihen, että perustarpeista päästäisi jollain tavalla plussan puolelle. Olen ollut siinäkin tilanteessa. Mutta siis niin kun just toi se sosiaalinen asema, että ihmiset ei välttämättä käsitä sitä, ne, jotka on elänyt semmoisessa etuoikeutetussa asemassa, että niillä on ollut perustarpeet kunnossa kotona, niin ne ei käsitä semmoista, että miten se niin kun jo määritellään siellä esikouluasteella se eriarvoisuus. Että kun mä oon lama-aikana, niin kun mä oon 5 vanhana, niin oon hyvinkin tiennyt sen, että me ollaan erilaisia. Me ollaan pudottu jostain ja meillä ei ole ikinä mahdollisuutta siihen, mitä noilla on. Niin se tulee, niin kun, se tulee sulle päivään selväksi, vaikka sä olisit kuinka tyhmä 6-vuotias esikoulussa. Niin jos et sinä itse sitä tajua, niin sun päiväkotikaverit kyllä muistuttaa siitä. Että jos sä oot pukeutunut huonosti ja teillä ei välttämättä aina ihan ole niin kuin ruokaa ajallaan ja jotain muutakin on pielessä, ne ei kyllä anna sitä unohtaa. Se sosiaalinen asema määritellään niin, kuin niin pienenä, että mä masennuin silloin 5 vanhana jo, koska niin kuin, mulle oli ihan selvää jo 5 vanhana se, että tämä systeemi on niin kuin paska. Kaikille ei välttämättä ollut. Ja mä toivon, että niin kuin jokainen kohdallaan se miettii, että onko vika todellakin minussa vai onko systeemissä joku mätä. Koska niin se määritellään siellä alakoulussa jo. Lapset on älykkäitä ja ne kyllä niin kuin ymmärtää, että mikä on sosiaalinen asema. Sieltä voit sitten koittaa lähteä räpiköimään. Mulla kesti niin kuin tosi monta vuotta tajuta se, että kuinka mua kiusattiin silloin, kun mä olin pieni. Siitä meidän tai siitä, että me lama-ajalla hävittiin ja meillä ei ollut ihan niin kuin kaikkea, mitä olisi pitänyt olla. Mut niin kuin, koska lapsi on semmoinen, että se ajattelee, että tämä on normaalia. Tämä on mun normaali elämä ja tämä vaan kuuluu olla tämmöistä, niin ethän saa tajua sitä, että sua syrjitään, sua poljetaan tai jotenkin niin kuin nitistetään sen takia, että sä oot erilainen. Mutta sitten vanhemmalle jäljellä sä tajuat, että okei. Että se johtui siitä, että mulla ei ollutkaan ihan merkkivaatteita. Meillä oli vääränlainen auto. Äiti ei ehkä ollutkaan kotona, koska se oli niin kuin aina duunissa. Tai että meillä ei ollut varaa kaikkeen semmoiseen, mitä koko ajan niin kuin lapset odotti. Joululahjoilla retostelu esimerkiksi, niin siinä on hyvä semmoinen hetki, että milloin ne erotellaan niin kuin se, että mihin kategoriaan sä kuulut. Ja silleen määritellään sun sosiaalinen asema. Mutta tosiaan niin kuin se, että äidillä oli tämmöinen ideaali siitä, että mä en vaan jumalauta ikinä menisi ja perustaisi perhettä, koska äiti oli varmaan niin kuin nähnyt omassa historiassansa se, että mikä se naisen asema on, kun se on se kodin hengetär ja sieltä jo ulos pääsyä. Niin mä ymmärrän sen, että äiti halusi niinku meille parempaa ja se halusi, että me opiskellaan. Ja me ei todellakaan haluta perhettä, vaan me tehdään se niinku. Mutta äiti ei ehkä ymmärtänyt sen, että vaikka tässä menee 100 vuotta, niin se asia ei ole ihan niin yksinkertainen kuitenkaan, vaikka sen haluaisi oleva. Ja sitten niinku äitillä oli suurinta myrkkyä se, että mä en halunnut tanssia palettia. Mä tykkäsin hevosista ja autoista. Ja no, lukioon olisi varmaan ollut päätä, joo. Mutta mä en nähnyt siinä poittia, koska mä halusin olla äiti. Ja niin kun kamalinta oli se, että mun oma äiti oli sitä mieltä, että miten sä voit haaveilla tommosesta, että sä saisit olla äiti.
Mutta mä haaveilin siitä, mitä meillä kotona ei koskaan näkynyt. Eli äitiä. Meidän kotona ei ollut äitiä, koska äiti teki uraa. Ja yritti niinku selvitä niistä laskuista, mitä oli. Niin se oli ihan selvä kuvio. Ja siis semmoisen, siis mä niin kun, mä puhun nyt omasta puolestani, mutta mä väitän, että meitä on monta muuta, jotka on kamppailun näiden asioiden kanssa. Että nyt ollaan semmoisessa tilanteessa, että kukaan ei halua olla se äiti. Kukaan ei halua olla siellä kotona. Kukaan ei halua niin kun, olla, että nyt meidän lapset niin kun, kasvaa laitoksissa niin kun, kehdosta hautaan. Että ne vois oikeastaan siirtää heti, kun ne pääsee ammattikoulusta, niin ne tekee jonkinnäköisen työuran, mutta laitokseen ne sitten kuitenkin päätyy. Ja tääkin on ihan politiikkaa. Ihan puhdasta politiikkaa. Ei meistä kukaan varmaan valitsisi elää elämäänsä sillä tavalla. Mä en tiedä, niinku, mutta mun mielestä niinku, tosi iso systeemimuutos tässä täytyisi tehdä, että tää niinku, loppuisi. Koska se on ainakin niin kuin meille myrkytettiin silloin, kun mä oon ollut pikkutyttö, niin meille myrkytettiin tämmöistä prinsessa-ajatusta Disneyn kautta. Että meidän ei tarvi muuta kuin odottaa, niin tulee joku uljas prinssi, joka pelastaa taloudellisesti meidät kaikesta. Ja niin sitä myytiin meille niin kuin Disneyn kautta. Mutta kun se ei ole enää nykytodellisuus, niin nyt musta tuntuu, niin kuin, että nyt perheet on ihan täysin rikki. Ja sekin on ihan puhdasta politiikkaa. Meidät on politikoinnilla, meidän perheet, lapset, äidit, isät, kaikki on niin kuin hajotettu. Ja, ja sitten ajatellaan, että keinotekoisilla yhteisöillä voidaan korjata se, mutta ei se ihan nyt mene niin. Koska ihminen ei ole muuttunut 100 vuodessa miksikään, mutta systeemi on muuttunut ympärillä niin, kuin niin paljon, että ihminen ei ole pysynyt perässä. Ja mun mielestä on hirveän surullista, että jos meidän lapset niin kuin sitten ihmetellään, että minkä takia meillä on niin hirveästi päihde- tai mielenterveysongelmia. Tai että mä pidän itseäni niin kuin vahvana persoonana, mutta mä mietin koko ajan sitä, että jos mä en olisikaan näin vahva, ja mä en pystyisi niin kuin järkeistämään näitä asioita. Ja sit mä tiedän, että kuinka paljon niitä on Suomessa. Ja ne koko ajan luulee, että ne on jotenkin epäkelpoja. Mut ne ei niin kuin ymmärrä sitä, että meillä on vaan ollut ihan helvetin huonot johtajat koko ajan. Ja ne on niin kuin, että ajatelkaa ihmiset. Että asiat ei ole niin yksioikoisia. Ja niin kuin vika ei välttämättä ehkä olekaan siellä peilissä, vaan se saattaa olla jossain muualla. Niin. Pointtihan nyt oli se, että tämän kaiken lopputulemana mä en pysty yhteenkään terveeseen parisuhteeseen. Mä en tiedä, mitä mun lapset tulee kärsimään tulevaisuudessa, että mitä ne, niin kuin, minkälaisia kamppailuja ne oman päänsä kanssa käy. Mutta mulla on oma osuuteni niissä asioissa. En ole aina ollut niin kuin ihan tosi viisas. Mutta mä väittäisin, että isolle osalle voidaan tehdä jotain. Ja toivoisin sen takia, että ihmiset kiinnostuisi siitä niin kuin yhteisestä hyvästä ja niistä päätöksistä, että mitä Suomessa tehdään niin kuin meidän lasten eteen tulevaisuudessa. Ettei tämmöistä niin kuin sukupolvelta toiselle enää jatkettaisi semmoista henkistä väkivaltaa, mitä on ehkä tehty aikaisemmin. Mulla oli varmaan olemassa joku punainen lanka, mutta se katosi. Mä voin näyttää teille tämän, siis en voikaan, koska mulla ei ole täällä yhtäkään kissaa, mitä mä voisin kuvata. Mutta mulla on tässä ihan hirveä läävä, mikä mun pitäisi siivota, ja tiskivuori, mikä mun pitäisi tiskata. Ja mä pureudun nyt siihen. Kiva, jos jaksoitte katsoa tämän. Ja toivottavasti heräsi jotain ajatuksia. Ja niin kuin äänestäkää. Ja tapelkaa kusipäitä vastaan.
peace.